Mutta me aloitetaan kuitenkin nyt kokous ja sisar saa aterioida ihan vapaasti siellä ja tulet sitten meidän kanssamme joukkoon kun ehdit ja aloitetaan tämä tilaisuus vaikkapa rukoillen yhdessä ja jos on mahdollista niin voit nousta vaikka ylös rukoilemaan ja pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle. Isä kaikkivaltias, pyhä Jumala, me tänä päivänä, armon päivänä, rukoilemme sinua, Isä, Jeesuksen nimessä. Isä, näet, että me olemme tänne tulleet kysymysmerkkiä sydämeen täynnä. Tämän ajan keskellä, kun me elämme, meidän omat asiamme ovat, Herra, sinun tiedossasi. Meidän murheemme sinä, Herra, tiedät. Sinä näet tämän piskuisen lauman myöskin tänä päivänä, joka on tullut yhteen, Jeesus, sinun nimessäsi. Ja Isä, me rukoilemme tänään Jeesuksen nimessä, että sinä kohtaat meitä jokaista täällä. Että sinä vuodatat henkesi, rakkautesi, Herra, läsnäolosi meidän yllemme täällä. Että me saamme täällä kokoontua, olla koolla yhtenä laumana, yhtenä sydämestä, yhdestä sydämestä huutaa, Herra, sinua avuksi kaikissa, mitä me tarvitsemme tänä päivänä. Ja nostaa myöskin huutomme lähimmäistemme, rakkaidemme puolesta, jotka eivät vielä tunne, Herra, sinua pelastajanaan ja vapahtajanaan. Herra, pelasta vielä meidän rakkaimpamme, läheisemme ja Herra, tuttavamme ja ystävämme ja myös tuntemattomat. Isä, Suomen kansa on kulkenut pois, Isä, sinun luotasi, on hylännyt, Herra, sinun sanasi. Olemme tehneet väärin ja olemme kääntäneet selkämme sinulle, Herra, tässä maassa. Mutta Herra, me rukoilemme seurakuntana sinun ruumin jäsenen osana täällä, tässä hetkessä, että käännä vielä tämän kansan kohtalo. Käännä vielä Suomen kansan kohtalo niin, että monet sielut, tuhannet ja tuhannet sielut saavat vielä tulla taivaan aittoihin, ennen kuin Herra, sinä tulet hakemaan omiasi. Isä, me emme kykene rukoilemaan edes sitä, ellei Isä, sinä vaikuta meissä. Ja siksi Herra, nöyryytä meidät, taivuta meidän sydämemme. Anna, Herra, meidän sydämemme murtua tänäkin päivänä. Herra, että me näemme, mitenkä karmea tilanne on ihmisellä, joka ei tunne Jeesus sinua. Joka ei tunne Jeesus sinun työtäsi, mitä sinä teit Golgatan keskimmäisellä ristillä. Luo, Herra, katseesi meihinkin tänä päivänä ja murra, Herra, sydämemme kovat kuoret. Anna anteeksi meidän syntimme. Anna anteeksi meidän vikoilumme toisiamme kohtaan. Anna anteeksi kaiken, mikä Herra meillä on väärin, että sinä et voi ilmestyä, Herra, meidän tai toisten elämässä. Siunaa, Herra, tänä päivänä tätä Mikkelin kaupungin johtoa ja meidän valtakuntamme johtoa, Herra. Anna viisautta ja taidollisuutta ja ymmärrystä tehdä oikeita viisaita päätöksiä. Myöskin Herra tasavallan presidentille ja ulkoministerille ja puolustusministerille ja kaikille näille, jotka ovat päättämässä nyt erittäin tärkeitä asioita meidän maamme kohtaloon liittyen. Isä, vain sinä tiedät, mikä on paras ratkaisu. Isä, vain sinä voit nähdä tulevaisuuteen ja tiedät, mitä tapahtuu. Ja siksi me pyydämme, Isä, että vaikuta sinä. Anna sinä viisautta, anna sinä ymmärrystä. Ja tahtosi tapahtukoon näissä päätöksissä, että mikä on oikein maamme kannalta. Isä, kiitos, että kuulet meidän rukouksen. Isä, kiitos, että vastaat meidänkin pyyntöihimme. Niin henkilökohtaisella tasolla kuin koko kansana täällä. Kiitos ja kunnia yksin sinulle. Me annamme kaiken kunnian sinulle Jeesuksen nimessä. Aamen. Ole hyvä ja istu alas. Ja aloitetaan vaikka sillä lailla, että Arja Iisakki tulee meille laulamaan ja soittamaan joitakin tässä näitä keltaisesta vihosta olevia kappaleita. Ja sitten niin jos jotain tulee sydämelle, niin me taas sitten annetaan mahdollisuus tässä jokaiselle, jolla on jotain sydämelle tullut, niin antaa sitten muillekin kuulla sitä, mitä Herra on laskenut sydämelle. Mutta nyt veljet voivat ottaa nyt sitten tämän estraadin haltuunsa ja johdattaa meitä lauluilla eteenpäin. Eilinen jääköön taas, huominen tullossa, mutta elämä jatkuu.
Tämmönen kuin maissa koetuksessa.
Kaikenlaiset koetukset on täällä seuraajia. Kun mä tietän ikään lupausten maan ihanaa, mutta yhä enemmän Herran johtoa ymmärrän. Kun mä seuraan häntä tiellä elämään, mistä päin paikalta vaan, joo. Jos haluat. Tota, mulle tuli tuommoinen paikka, Salmi 121. Minä nostan silmäni vuoria kohti. Mistä tulee minulle apu? Apu tulee minulle Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkasi horjua. Sinun varjellesi ei torku. Tässä hän, joka istaa ja varjelee, ei torku eikä nuku. Herra on sinun varjellesi. Herra on suojaava varjosi, sinun oikealla puolellasi. Ei polta sinun aurinko päivällä, eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta, hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun lähtemisesi ja tulemisesi, nyt ja iankaikkisesti. Minulle näytettiin ehkä vuosi sitten sellainen uni, missä oli siis hirvittävän suuri vuori. Siis niin kuin suuri, että mä luulen, että ei sellaista ole olemassakaan. Niin suuri oli se vuori. Ja nyt minä itse olen seissyt sen vuoren juurella nämä 3 vuotta ja 3 kuukautta, jonka mies on sairastunut, kun hänellä tuli toi hengitysavaime laitettiin tuohon. Ja todellakin mä voin sanoa, että tämä sanan paikka on nostanut mua joka päivä. Sain tämän eilen yleltä ystävältä, hän lähetti sen, niin mä ajattelin, mä rohkaisen nyt sen. Rohkaista teiltäkin, että ei sellaista vuorta ole olemassakaan, ettäkö Herra auttaisi.
Hän auttaa aivan varmasti. Vaikka se näyttää sinusta miltä tahansa, hän tulee ja hän auttaa ja hän nostaa ja hän kantaa. Sen minä kokea omasta kokemuksesta. Amen. Amen. Totisesti. Tärkeää lohduttaa ja rohkaista toisia, mitä itse on käynyt lävitse. Siksipä me monta kertaa käydään kovia koituksia läpi, että voidaan toisia sitten rohkaista. Sisarella on siellä joku kirja ilmeisesti. Tähän voi pitää tässä. Joo, laita siihen, saa laskea. Joo, Shalom kaikille. Shalom. Ja monelle meistä on tuttu semmoinen henkilö kuin Hilja Aaltonen. Joo. Hänhän oli esirukoilija ja sitten kirjoitti paljon kirjoja ja sitten runoja. Nyt olen tästä sitten kaksi runoa ja sitten sen toisen runon jälkeen on pieni siinä luku vielä. Kangaspuissani valmistuu, sukkulan suihke rauhoittuu, kun silta hämyssä loistaa, tuulen kanne hiljaa soi. Ehtoon rauha se aateloi, tienoot, juhlaa nyt koittaa. Hetkissä aikani kiitävän, kudon kangasta elämän. Loimien välissä siellä on tummaa kudetta kohtaan. Musta on murheen raitatää, muistojen kannel värätää. Niukasti kirkasta raitaa mulla, kirjavaa kudetta vaivatulla. Rohdin kudetta korkeaa, tummaa, puissani paljon itkujen summaa. Kuitenkin kerran kankaani saa taivaitten kauneutta heijastaa. Kulta kudetta sinen ja kullan, sähkettä yhteen, ei varjon, ei mullan. Minunko kankaani, minunko ovat, missä on raidat tummat ja kovat. Valossa Jumalan auringon, päiväni silloin on varjoton. Ja sitten tämä toinen runo on elämä. Mikä aarre on annettu mulle, niin vähän sen arvoa tänään ymmärrän. Ei antaja lahjan kuitenkin sulle sydänharppuni kielet kiittäen, mä kiittämään viritän. Sinun ovesi elämä lujasti suljetut ovat, vain niukasti luovutat hetken kerrallaan. Ovat joskus kätesi kovat ja armottomat. Sinun rystysi alla timantti museretaan. Sinä elämän antaja, muistuta minua siitä, että päiväni rientää, arteeni loppuun saa. Se on viisaus, etten tuhlaisi turhaan niitä, joka sirpale siitä on kultaakin kalliimpaa. Herra, sinä olet, joka olet jokaisen elämämme päivän hallitsija. Anna meille tänään viisautta, ettemme tuhlaisi hetkiämme hukkaan. Opeta meitä tietämään jokaisen ajan rahtusen arvo, niin että voisimme elää rikkaasti. Tänään pyydän armoa ja varjelusta askeleillemme, että voisimme olla siunauskanavina jollekin lähellämme kulkevalle. Jokainen elämä on ainutkertainen ja ainutkertaisuudessaan kalliimpi kuin mikään muu maan päällä. Aamen. Ja tahdon kaikille toivottaa oikein siunattua vappua ja kevättä ja kesää. Kiitos. Joo. 107. On valtavaa kuin nollassa. On valtavaa, kun olla saa, lapsi Jumalan hänen armostaan. Tunnet sen, enää en, kulkevan voin tiellä turhaan pimeyden. Riemulla on uusi laulu, laulu Jeesuksesta täyttää sydämeen. Riemulla
valtavaa, kun tietä saa. Paikan taivaassa voi täällä varmistaa, olla saa, ainiaan. Lassa Jeesuksen maa taivaan valtiaan, riemulla. Sydämeni rakkaudellaan, ristillään kuoli hän. Rangaistuksen kärsi Jeesus puolestaan. Riemulaulu, uusi laulu, laulu Jeesuksesta täyttää sydämen. Vielä yksi tämmönen katsottu, kun ystäväin allapäin, se on 255 ja siinä se oli, joo, 255. Matkallamme on me suuren huomiseen.
kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Se meni hienosti. No niin, Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolesta ja jälleen kerran tässä. Ja ihana asia, että me ollaan nyt saatu tulla tänne Elomaan talolle muutamia kertoja ja jatketaan sitten, jos Herra suo, niin näitä joka kuukauden viimeinen lauantai. Ja tänään on sellainen sydämellä sellainen erikoinen aihe, että aina useinhan ne on erikoisia aiheita ollut, mutta nyt koen, että viime kuukausien ja viikkojen aikana niin on enemmän ja enemmän minuakin Herra puhutellut sellaisella asialla, että kuinka monien meidän uskovien uskon tila on hyvin hataralla pohjalla ja sillä tavalla niin hyvin moni epäilee omaa uskoansa ja epäilee omaa suhdettansa Jumalaan. Ja sen takia me on jotain kokenut tästä, että pitäisi puhua siitä perustuksesta, mikä meidän kaikkien me uskomme perusta pitäisi olla. Ja että jos me saisimme tämän perustuksen kuntoon niin kuin meidän omassa elämässämme, suhteessamme Jeesukseen ja Jumalan sanaan, niin se helpottaisi varmasti huomattavalla tavalla meidän uskon vaellustamme. Ja tämmöinen otsikko on tälle saarnalle tänä päivänä, tai onko tämä luento tai opetus tai mikä tahansa, niin että miksi epäilet Jumalan rakkautta? Kysymys, että miksi epäilet, tai voihan siinä laittaa, että miksi epäilen Jumalan rakkautta, koska minä luen itseni samaan kategoriaan ihan kuin kenetkä muu tahansa. Me tiedetään, että moni jumalaton ihminen aina matkan varrella joutuu Jumalan puhutteluun ja silloin tällöin tulee tilanteita jumalattomalle ihmiselle, että hän alkaa miettimään, että jos Jumala on olemassa, niin eihän tällaista hän ainakaan voi rakastaa. Että varmasti niin kuin meilläkin oli ennen kuin me saimme armon tulla uskoon, niin tällaisia ajatuksia aina silloin tällöin. Ja tänäkin päivänä on moni tuolla etsii varmaan pelastusta ja uskoa Jumalaa, mutta ei löydä sitä. Ja monesti vihollinenkin tulee ja syöttää sitä ajatusta, että olet niin kelvoton, olet niin suuri syntinen tai mitä tahansa. Hän valehteleekaan tai omista ajatuksista voi tulla ja silloin alkaa epäilemään jo siinä vaiheessa, että enhän minä edes kelpaa Jumalalle, en kelpaa Jeesukselle, koska meillä on niin suuri syntinen. Kuinka Jumala voisi rakastaa tällaista ihmistä? Mutta se ei ole ainoastaan näillä niin sanotulla jumalattomilla ihmisillä tämä ajatus, vaan monta kertaa ihminen, joka on uskossa elänyt jo pitkään ja saattaa olla, että matkalla on sitten tullut jotain elämään niin, että on alkanut toinen jalka vähän vipottamaan toiseen suuntaan kuin pitäisi ja on sanotaan näin, että alkanut kulkemaan kahdella tiellä. On maailmassa ja on uskossa, on vähän niin kuin molemmissa vuoron perään eikä tiedä, että kumpi jalka kummallakin puolella aina milloinkakin on. Ja voidaan sanoa, että näin alkaa luopumuksen tiekin ja tulee monta kertaa sellaisia pitkiäkin jaksoja, että uskon asiat jäävät täysin sivuun. Tällainenkin ihminen joutuu varmasti kovan kamppailuun siinä asiassa, että kun on tuntunut, että on mennyt niin kauas pois Jeesuksesta, on mennyt niin kauas pois Jumalan tahdon tieltä, että kuinka Jumala tällaista voi rakastaa enää. Mutta se on meille kaikille totta. Vaikka me omasta mielestämme eläisimme uskossa hyvinkin ja menestyisimme omasta mielestämme hyvin tällä tiellä, ja Jumalan tahtoakin ikään kuin noudattaisimme omasta mielestämme ainakin kovinkin hyvin, niin silti meille kaikille tulee jossain vaiheessa aina tämä epäilys, että mahtaako Jumala enää rakastaakaan minua. En tiedä, onko kukaan teistä samaa ajatellut kuin minä, mutta tällaisia puhun, mutta minä tunnustan, että minullekin on tässä vuoden 2004 jälkeen tullut useita kymmeniä, ellei satoja tai tuhansia kertoja tämä asia mieleen, että rakastatko sinä Jumala minua oikeasti.
Minä nostan käden ylös, että minulle on tullut tällaisia ajatuksia. Sinun ei tarvitse nostaa kättä, jos et halua paljastaa itseäsi. Mutta Jumalapa tietää meidän sydämme. Minä katson nyt vielä, että oliko Arilla käsitys. Joo. Arilla on käsitys. Minä uskon näin, että jos me olemme rehellisiä tässä asiassa, niin meillä kaikilla on. Mutta mitä Jumalan sana meille sanoo tästä? Onko meillä mitään syytä oikeasti epäillä? Onko kenelläkään ihmisellä koko maailmassa syytä sellaiseen epäilyyn? Katsotaan Jumalan sanasta näihin liittyviä asioita tänään jonkun verran, ja mä oikeastaan olen rukoillut vain sitä, että se voisi antaa joillekin ihmisille, jotka ovat epävarmoja tässä asiassa, niin jotain sellaista uutta kalliopohjaa, mihinkä voi astua tänä päivänä uudella tavalla. Mennään Luukkaan evankeliumin 5. lukuun, ja siellä luen tämmöisen lyhyen kertomuksen jakeesta 27 jakeeseen 32. Luukkaan evankeliumin 5. luku jakeet 27-32 sanoo tällä tavalla. Ja sen jälkeen hän, eli Jeesus, lähti sieltä ja näki tulliasemalla istumassa publikaanin, jonka nimi oli Leevi, ja sanoi hänelle, seuraa minua. Niin tämä jätti kaikki, nousi ja seurasi häntä. Ja Leevi valmisti hänelle suuret pidot kodissaan. Ja siellä oli suuri joukko publikaaneja ja muita aterioimassa heidän kanssaan. Niin fariseukset ja heidän kirjanoppineensa napisivat hänen opetuslapsiansa vastaan ja sanoivat, miksi te syötte ja juotte publikaanien ja syntisten kanssa? Jeesus vastasi ja sanoi heille, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä parannukseen. Jumala lähetti oman ainokaisen poikansa nimenomaan syntisiä varten. Hän tuli tänne maailmaan pelastamaan syntisiä, kutsumaan syntisiä parannukseen. Jeesus kulkiessaan maan päällä, hän meni syömään ja juomaan syntisten pöytään. Hänet tunnettiin siitä, niin kuin sanotaan Matteuksen evankeliumin 11. luvussa 19. jakeessa, otan tuon yhden jakeen, vaan sinun ei tarvitse mennä sinne. Niin siellä sanottiin näitä, ihmisen poika tuli, hän syö ja juo, ja he sanovat, katso syömäriä ja viinin juojaa, publikaanien ja syntisten ystävää. Jeesus on ollut syntisten ystävä maan päällä vaeltaessaan, ja sitä hän on tänäkin päivänä. Me tänään saamme ymmärtää, että tuo laulu, joka meilläkin on Jeesuksesta kertovassa kirjassa, tämä lauluja Jeesuksesta numero 123, niin se on tänäkin päivänä totta, kun siellä laulun sanoissa, otan sen tästä ja lainaan, niin sanotaan näin, että niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus ois. Hän ei ketään luotansa sulje eikä karkoita yhtään pois. Tänäkin päivänä kukaan ei kulje tässä maailmassa niin alhaalla, niin suurena syntisenä, niin kauas pois poikenneena Jumalasta, etteikö Jeesus olisi siellä. Psalmissa 40, jakeessa 2-4 lukee näin. Hartaasti minä odotin Herraa, ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli minun huutoni. Ja hän nosti minut ylös turmion kuopasta, lokaisesta liejusta ja asetti minun jalkani kalliolle. Hän vahvisti minun askeleeni. Hän antoi minun suuhuni uuden virren. Kiitos laulun Jumalallemme. Sen näkevät monet ja pelkäävät ja turvaavat Herraan. Monen kohdalla tämä on totta, tämä psalmin 40 jakeet. Meidät monet on Jumalan poika Jeesus Kristus pelastaessaan meidät nostanut ylös turmion kuopasta, lokaisesta liejusta. Siellä me olemme kenties olleet ja ihmetelleet, että voiko Jumala meitä rakastaa. Tänä päivänä moni on siellä lokaisessa liejussa ja ihmettelee samalla tavalla. Mutta niin alhaalla ei kukaan kulje, etteikö siellä Jeesus olisi. Luukkaan evankeliumin 7. luvussa
on kertomus eräästä syntisestä naisesta. Luukkaan evankeliumin 7. luvussa ja siellä jakeet 36-50. Siellä Jumalan sanassa lukee näin, että niin eräs fariseuksista pyysi häntä, eli siis Jeesusta, ruualle kanssaan, niin hän meni fariseuksen taloon ja asettui aterialle. Ja katso, siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti, ja kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterialla fariseuksen talossa, toi hän alabasteripullon täynnä hajuvoidetta ja asettui hänen taakseen hänen jalkojensa kohdalle. Itki ja rupesi kastelemaan hänen jalkojansa kyynelillään ja kuivasi ne päänsä hiuksilla ja suuteli hänen jalkojaan ja voiteli ne hajuvoiteella. Mutta kun fariseus, joka oli hänet kutsunut, sen näki, ajatteli hän mielessään näin: jos tämä olisi profeetta, tietäisi hän, mikä ja millainen tuo nainen on, joka häneen koskee, että hän on syntinen. Niin Jeesus vastasi ja sanoi hänelle: Simon, minulla on jotakin sanomista sinulle. Hän virkkoi: opettaja, sano. Lainanantajalla oli kaksi velallista, toinen oli velkaa 500 denaria, toinen 50. Kun heillä ei ollut, millä maksaa, antoi hän molemmille velan anteeksi. Kumpi heistä siis rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi ja sanoi: minun mielestäni se, jolle hän antoi enemmän anteeksi. Hän sanoi hänelle: oikein sinä ratkaisit. Ja naiseen kääntyen hän sanoi Simonille: näetkö tämän naisen? Minä tulin sinun taloosi. Et sinä antanut vettä minun jaloilleni, mutta tämä kasteli kyynelillään minun jalkani ja kuivasi ne hiuksillaan. Et sinä antanut minulle suudelmaa, mutta tämä ei ole lakannut suutelemasta minun jalkojani siitä asti, kun tulin sisään. Et sinä voidellut öljyllä minun päätäni, mutta tämä voiteli hajuvoiteella minun jalkani. Sen tähden minä sanon sinulle, tämän paljot synnit ovat anteeksi annetut. Hänhän näet rakasti paljon. Mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Sitten hän sanoi naiselle: sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Niin ateriakumppanit rupesivat ajattelemaan mielessänsä, kuka tämä on, joka synnitkin anteeksi antaa. Mutta hän sanoi naiselle: sinun uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan. Näin Jeesus kohtasi ihmisiä täällä maan päällä vaeltaessaan. Tuo nainen, joka eli syntisesti, kaikki siellä tiesivät tämän. Hän oli tunnettu henkilö. Fariseus tunnisti hänet välittömästi, että tämä nainen on syntinen nainen, joka elää syntisesti. Tässä ei kerrota tarkasti, että mitä syntiä hän harjoitti, mutta monet ovat epäileet, että hän olisi ollut prostituoitu, eli ilotyttö. Mutta olipa hänen syntinsä minkälaiset tahansa ja hänen syntielämänsä minkälainen tahansa, niin Jeesus otti hänet vastaan. Jeesus antoi hänen tulla hänen jalkojensa juureen. Ja hän antoi tuon naisen pestä hänen jalkansa kyynelillä. Nainen murtui tuon valtavan pyhyyden, rakkauden edessä, mitä Jeesuksesta kuokui ympärilleen. Hän murtui kyyneliin ja hän halusi lahjoittaa kalleimman aarteensa, alabasteripullon, nardusöljyä vuodattaaksensa ja voidellaksensa Jeesuksen jalat sillä. Me tahdomme antaa kaikkemme, kun me saamme kokea syntien anteeksi antamisen. Siinä hetkessä, kun saat tulla Jeesuksen tykö, silloin kaikki maailmasta unhoittuu. Koko muu maailman merkitys menettää arvonsa. Itse ainakin muistan sen, että se oli niin valtava kokeminen, kohtaaminen elävän Jumalan, Jeesuksen Kristuksen kanssa, että kaikki maailmassa menetti merkityksensä. Se rakkaus, mitä Jeesuksesta tuli elämään, kun hän uudesti synnytti ylhäältä Jumalan lapseksi ja puhdisti sydämen saastan ja pahan mielen ja kaikki syntitottumukset,
Niin että tuntui, että aivan uusi ihminen sai tulla elämään. Niin kuin tapahtuikin. Niin kuin meille kaikille on tapahtunut jonain päivänä, kun olemme saaneet uudesti syntyä ylhäältä. Silloin mikään muu ei merkinyt kuin vain se yhteys Jeesuksen kanssa. Vain se rakkaus, mitä Jeesus antoi meidän kokea silloin. Se oli valtava kokemus, eikö totta? Ja tuo rakkaus ei ole muuttunut mihinkään tänäkään päivänä. Tiedä, rakas ystävä, että Jumala rakastaa sinua tänäkin päivänä juuri samalla lailla. Me emme aina sitä muista jokapäiväisessä elämässämme, mutta toivon mukaan muistaisimme useammin. Jeesus ilmensi Jumalan tahtoa ja rakkautta täällä maan päällä eläessään ja vaeltaessaan. Jeesus ei tullut tekemään omaa tahtoansa, vaan isän tahdon. Tuo Jumalan rakkaus veti syntisiä ihmisiä puoleensa Jeesuksen tykö niin kuin kärpäs paperi kärpäsiä, tai niin kuin valo pimeässä yöperhosia. Tänäkin päivänä tuo valo vetää samalla tavalla syntisiä luokseen. Tuo valo ei ole vain enää Jeesuksessa, koska Jeesus ei ole täällä maan päällä. Tuo valon pitäisi loistaa meidän kauttamme. Tuo rakkauden valo pitäisi välittyä meistä, että tämä maailma rakastuisi Jeesukseen. Saisi kokea sen rakkauden, joka Jeesuksella on tätä syntistä maailmaa kohtaan. Hän on tuo valo tänäkin päivänä, joka vetää pimeydessä eläviä eksyneitä sieluja puoleensa. Jeesus tuli etsimään sitä, mikä on kadonnut. Hän tuli etsimään kadonneita sieluja, jotka syntiin lankeemuksen tähden joutui eroon Jumalasta ja hänen rakkaudestaan. Syntiin lankeemuksessa synti rikkoi luojan ja luotujen välit. Sen yhteyden, mikä oli luojan ja luodun välille muodostettu. Luomiskertomuksessa me näemme sen. Mutta Jeesuksen kautta vain voimme saada tämän yhteyden takaisin luojan ja luodun välille. Ja sitä varten Jeesus tuli tänne maailmaan, että hän tuli etsimään kadotettuja sieluja ja hakemaan nämä sielut takaisin isän yhteyteen. Luukkaan evankeliumissa 15. luvussa luetaan seuraavaksi 1-7 jakeet. Siellä sanotaan näin Luukas 15:1-7, että kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan häntä. Mutta fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat ja sanoivat, tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Niin hän puhui heille tämän vertauksen sanoen, jos jollakin teistä on 100 lammasta ja hän kadottaa yhden niistä, eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja mene etsimään kadonnutta, kunnes hän sen löytää. Ja löydettyään hän panee sen hartioillensa iloiten, ja kun hän tulee kotiin, kutsuu hän kokoon ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa minun kanssani, sillä minä löysin lampaani, joka oli kadonnut. Minä sanon teille, samoin on ilo taivaassa suurempi yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen, kuin 99 vanhuskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Tänä päivänä me nähdään, että on paljon kadonneita sieluja maailmassa. On paljon kadonneita sieluja Suomessa, on paljon kadonneita sieluja Mikkelissä. On paljon kadonneita sieluja meidän lähipiireissä. Jeesus haluaa etsiä jokaista kadonnutta. Ja hän haluaa etsiä sitä kadonnutta sielua myös meidän kautta. Jumalan rakkaus on valtavaa syntistä ihmistä kohtaan ja hän tahtoo, ettei yksikään hukkuisi. Sanohan Johanneksen evankeliumin 3:16 meille, että siellä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jumalan tahto on, ettei yksikään hukkuisi. Jumalan tahto on pelastaa jokainen sielu. Se on valtavaa Jumalan rakkautta ja armoa. Jumala rakasti silloin niin paljon maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa. Mutta Jumala rakastaa tänäkin päivänä yhtä paljon tätä maailmaa, koska Jumala ei ole muuttunut. Me saamme lukea hebrealaiskirjan 13:8
jossa sanotaan, että Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Jeesus on Jumala, ja Jumala ei ole muuttunut mihinkään. Jumala rakastaa siis edelleen jokaista ihmistä maailmassa. En tiedä, oletko törmännyt, mutta itse olen törmännyt aina aika ajoin sellaisiin erikoisiin ajatuksiin ja väitteisiin ja jopa opetuksiin, jossa opetetaan Jumalan sanaa vähän hieman vääristellen, että Jumala ei rakastakaan maailmaa. Jumala rakasti maailmaa, mutta ei Jumala enää rakasta maailmaa, koska se oli menneessä muodossa se Jumala rakasti maailmaa. Ja että Jumala vihaa syntisiä ihmisiä, mutta Jumala rakastaa vain omiansa. Tämä on hirvittävä vääryys Jumalan sanasta, jos on tällaisia oppia opetettu tai omaksuttu, koska sehän on täysin ilmiselvää, että se on väärä opetus. Väärin käsityksiä voi tulla ja väärin opetuksia Jumalan rakkaudesta, kun me tällä tavalla ajattelemme. Mutta jos me ajatellaan, että Jeesus tuli tekemään isän tahdon ja näyttämään, mikä on isän tahto, niin silloin me tiedämme, että ei saa säikytellä tuolla lailla kesken kaiken. Niin. Rauhaa vaan ja tervetuloa. Häneltä kuulin tämän. No niin, istukaa, siellä on vielä, tuossa on yksi tuossa. No. Joutuu etupenkkiin, kun tulee myöhään. Aina siirryt toiselle riville, joo. No, aina mahdetaan sen verran, että voit siirtää penkkiä, ettei tarvii siinä paikassa olla. Joo. Elikkä Jumala rakastaa tänäkin päivänä maailmaa ihan samalla tavalla, koska Jeesus tuli tekemään isän tahdon ja näyttämään, mikä on Jumalan tahto. Ja Jeesus vaelsi ja hän rakasti syntisiä ja meni syntisten luokse ja söi ja joi heidän kanssansa ja julisti heille, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle ja tehkää parannus. Ja tiedätkö, että jos Jumala ei rakastaisi tätä maailmaa, niin silloinhan mekään emme rakastaisi ketään maailmassa olevaa ihmistä, eikö totta? Kyllä. Mutta jos me emme rakasta tätä maailmassa olevaa ihmistä, niin silloinhan me olemme kuolleita. Ja se pitäisi todistaa jokaisen oman uskon elämän kautta, että Jumala totisesti rakastaa näitä maailmassa eläviä jumalattomia ihmisiä, koska meissä Jumalan rakkaus vaikuttaa niin, että me rukoilemme heidän pelastumistaan ja me murehdimme läheisten rakkaiden pelastumisen puolesta, jotka eivät vielä ole taivaan kodin sisäpuolella. Eikö totta? Ja meissä pitäisi olla se rakkaus ja murhe ja suru heidän puolestansa joka päivä. Se todistaa ja moni muu Raamatusta tietenkin sen totuuden, että Jumala rakastaa edelleenkin tätä maailmaa. Eli tämä on aika assua kuunnella joskus sellaista ansioittuneiden opettajienkin opettamana, että Jumala vihaa syntistä ihmistä, mutta hän rakastaa omiansa, vai? Eikö totta? Kukaan ei sano aamenta, mutta en tiedä, oletko sinä sitten siinä väärässä opissa, mutta ajattelepa omalla kohdallasi, että näinkö se Jumala sinussa vaikuttaa, että sinä vihaat vain näitä maailman ihmisiä. Jos näin on, niin silloin on asiat todella huonosti. Ja voisin tässä rakkaudella lempeästi kehoittaa tekemään välittömästi parannusta siitä ajatuksesta. Mutta meillä on kaikenlaisia asioita, mitä voimme ottaa Raamatusta. Mutta Raamattu toki kertoo meille, että Jumalan viha pysyy tottelemattomien ihmisten yllä, jumalattomien päällä, mutta silti Jumala rakastaa syntistä ihmistä. Roomalaiskirje, mutta tähän muutaman jakeen, sun ei tarvitse mennä sinne, mutta Roomalaiskirjeen 1:18 sanoo esimerkiksi, sillä Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkia ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Eli tämä on ihan totta Raamatussa, että tänään jonain päivänä Jumalan viha ilmestyy jumalattomia vastaan. Sitten sanotaan Efesolaiskirjeen 5:6-7 jakeessa näin, että älköön kukaan pettäkö teitä tyhjillä puheilla, sillä semmoisten tähden kohtaa Jumalan viha tottelemattomuuden lapsia. Älkääkä siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Jumalan viha on jumalattoman ihmisen päällä niin kauan, kunnes hän kääntyy Jumalan puoleen. Mutta Jumalan viha ja Jumalan rakkaus eivät sulje pois toisiansa. Jumala kykenee vihaamaan ja rakastamaan yhtä aikaa.
Tämä Jumalan viha sinänsä on erikoinen asia muutenkin. Jos me ajatellaan, Jeesus ilmensi Jumalan tahtoa, Isän tahtoa kaikessa, ja hän on meille tuo kuva, minkälainen Jumala on, niin Jeesuksen elämästä ja hänen käyttäytymisestään voidaan tästä vihastakin löytää erikoinen kohta Markuksen evankeliumin 3. luvussa. Ja mennään Markuksen evankeliumin 3. lukuun ja siellä muutama jae. Niin siellä voin osoittaa sinulle tämmöisen pienen kohdan ajateltavaksi, että mikä se sitten on se Jumalan viha tätä jumalatonta ihmistä kohtaan. Eli Markuksen evankeliumin 3. luku ja jakeet 1-6. Ja siellä sanotaan näin, että ja hän meni taas synagogaan ja siellä oli mies, jonka käsi oli kuivettunut. Ja voidakseen nostaa syytteen häntä vastaan, he pitivät häntä silmällä, eli siis Jeesusta silmällä, parantaisiko hän miehen sapattina. Koska se heidän mielestään ei ollut tietenkään sallittua. Niin hän sanoi miehelle, jonka käsi oli kuivettunut, nouse ja astu esille. Ja hän sanoi heille, kumpiko on luvallista sapattina, hyvääkö tehdä vai pahaa, pelastaako henki vai tappaa se, mutta he olivat vaitin. Silloin hän katsahtain ympärilleen loi vihassa silmänsä heihin, murheellisena heidän sydämensä paantumuksesta. Ja sanoi sille miehelle, ojenna kätesi. Ja hän ojensi ja hänen kätensä tuli jälleen terveeksi. Ja fariseukset lähtivät ulos ja pitivät kohta herodilaisten kanssa neuvoa häntä vastaan surmataksensa hänet. Tässä kohdassa, kun farisealaiset taas yrittivät juonitella Jeesusta vastaan ja laittoivat ansan ikään kuin hänelle, olivat varmaan tuoneetkin tämän sairaan miehen sinne paikalle ja katsoi, että mitäköhän tuo Jeesus nyt tekee, parantaako sapattina vaiko ei. Ja tässä yhteydessä Jeesus osoitti vihansa näitä ihmisiä kohtaan. Sillä tavalla, että tässä sanotaan 5. jakeessa, että katsahtain ympärilleen loi vihassa silmänsä heihin. Mutta sitten sanotaan murheellisena heidän sydämensä paatumuksesta. Jumalan viha sisältää murheen. Valtavan murheen. Se on toisenlaista ehkä mitä me ymmärrämmekään tuo viha. Kun sana ei, suomen kielen sana, viha, sana ei ole niin avaava tai laaja, mitä se varmasti on ehkä hebreassa tai arameassa tai kreikassa. Mutta se ajatus tässä on selvä, että se viha tuli siitä hänen sydämellensä, koska nämä eivät ottaneet vastaan Jeesusta. Sitä valtavaa armoa, sitä lahjaa, minkä Jeesus tuli tuomaan tälle maailmalle. Pelastus, se sanoma pelastuksesta, evankeliumi, sitä ei otettu vastaan. Ja hän oli murheellinen sydämessä, heidän paatumuksensa tähden. Ja samalla tavalla tänäkin päivänä Jumala rakastaa niin valtavalla tavalla joka ikistä ihmistä maan päällä, että hän tahtoisi, että joka ikinen tulisi pelastuksi. Ja hän murehtimalla murehtii tänä päivänä jokaisen sielun puolesta, joka ei ota vastaan pelastusta, koska hän joutuu vihassansa jonain päivänä rankaisemaan niitä ihmisiä, jotka pysyvät tottelemattomuudessa. Eikö totta? Jumala siis rakasti syntistä maailmaa niin paljon, että hän tuli Kristuksessa ihmiseksi ja sovitti maailman itsensä kanssa Golgatalla. Golgatan keskimmäisellä ristillä, ettei kenenkään tarvitsisi mennä kadotukseen, vaan uskomalla Jeesukseen saisi syntinsä anteeksi ja ihan kaikki sen elämän. Täysin puhtaasti armosta, täysin puhtaasti lahjana. Ja hän edelleen rakastaa, koska Jumala on rakkaus. 1. Johanneksen kirje meille todistaa tästä 4. luvussa. 1. Johanneksen kirje 4. luku ja 9-10 jakeet sanoo näin. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Ja siellä 4. luvun 19. jakeessa sanotaan vielä, että siitä seuraa se, että me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Kun me olimme vielä syntisiä, niin hän rakasti meitä.
hänen rakkautensa sai meidät rakastamaan myöskin häntä takaisin ja myös lähimmäisiämme. Tästä roomalaiskirjan 5. luku ja 8. jae sanoo meille, että mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Ja tämänkin kohta yksistään kertoo siitä, että kun me olemme olleet syntisiä, niin ei Jumala vihannut meitä, vaan hän rakasti meitä. Kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Ja tästä sanotaan, siinä Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan. Kuinka kukaan voi epäillä Jumalan rakkautta, koska Jumala rakastaa tänäkin päivänä jokaista. Ja me saimme olla niitä armossa olevia ihmisiä, jotka saimme ottaa vastaan tuon rakkauden, kun tulimme uskoon, saimme syntimme anteeksi. Me tulimme Jumalan lapsiksi. Ja yhteys taas palautettiin luojan ja luodun välillä. Silloin meidät julistettiin vanhurskaiksi, eli syyttömiksi Jumalan edessä, ja rauha ihmisen ja Jumalan välille kykeni muodostumaan sen vuoksi vain, mitä Jeesus teki puolestamme. Tuo rauha, mikä tuli silloin, kun me uudesti synnymme ylhäältä, siitä kertoo meille roomalaiskirja 5. luku ja jakeet 1-2. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme, ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Rauha Jumalan ja ihmisen välillä on tullut meidän sydämeemme, meidän elämäämme, kun me saimme syntimme anteeksi. Aamen. Kiitos Jumalalle, tuli aamen. Sanohan Efesolaiskirjan 2. luku ja 8-10 jakeet nämä tutut sanat meille, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltä päin valmistanut, että me niissä vaeltaisi. Armosta saimme tulla uskoon jokainen. Me emme kukaan kelvannut Jumalalle omien tekojemme kautta, sen tiedämme varmasti kaikki. Ja se oli suuri rakkauden osoitus Jumalalta, että hän pelasti meidät. Ja sitä kautta me saimme tulla Jumalan lapsiksi. Ja kun me tulimme Jumalan lapsiksi, niin sekin oli Jumalan tekoa. Hän teki meidät uudeksi luomukseksi. Hänen voimansa, hänen armonsa, hänen rakkautensa muokkasi meidän sydämemme uudeksi luomukseksi. Ja me olemme saaneet uutena luomuksena, uutena ihmisenä siitä eteenpäin kasvaa armossa. Ja tuo hengen hedelmä, josta täällä rukoilimmekin, tuo hengen hedelmä vääjäämättä kasvaa meissä päivä päivältä eteenpäin, kun me vaellamme tässä Jumalan rakkaudessa ja armossa. Armo kasvattaa meitä. Me emme voi kasvattaa itseämme. Armo kasvattaa ainoastaan meitä. Ja silloin hengen hedelmä pääsee näkyviin, kun armo saa kasvattaa meitä. Me emme voi saada aikaiseksi hengen hedelmää, koska se on omia ansioitamme ja Jumalan edessä kaupistus. Mutta Jumala tekee sen työn meissä. Armosta pelastuimme, me olemme Jumalan tekoa ja Jumala vaikuttaa meissä myöskin sen, että me saamme kulkea näissä edeltä valmistetussa teossa tämän vaeltamisen aikana, mitä äsken sanomme tuossa tai luimme tuosta 10. jakeessa. Hän on luonut meidät Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Ja siihen sanotaan sitten Filippiläiskirjeen 2. luvussa 13. jakeessa, että sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Jumala vaikuttaa meissä sen, että me alamme tahtomaan tekemään jotain asioita. Ja sitten hän vielä antaa voiman sen tahtomisen päälle, että me teemme sen. Ajatelkaa, miten ihmeellinen on tuo Jumalan armo ja rakkaus. Jumala vaikuttaa meissä ja saa meissä aikaan tahtomista eri asioissa. Ja silloin, kun me olemme rukoilleet Jumalan johdatusta, niin me tiedämme, että tämä on Jumalan johdatusta, kun minusta tuntuu, että minulla on nyt tahto tehdä tämä asia. Ja kun minä rukoilen, sitten Jumala, anna minulle voimaa, että kun sinä olet laittanut minun sydämelle tämän asian, niin Jumala antaa sitten voiman myös siihen, että jonain päivänä me teemme myöskin sen. Ja silloin kaikki tulee Jumalan kunniaksi.
Nyt me saamme elää rauha sydämessämme, kun me olemme tulleet Jumalan lapsiksi. Emme enää elä pelossa. Meidän ei tarvitse enää pelätä rangaistusta, koska rangaistus oli Jeesuksen päällä. Jesaja 53 ja 5 hän sanoo, että rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja roomalaiskirjan 8. luku 1. jae vakuuttaa meille, että niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Ja kun me olemme uudesti syntyneet, kun Jumalan henki on tullut meidän sydämeemme, me olemme silloin Jumalan lapsia ja me olemme Kristuksessa Jeesuksessa. Näyttipä miltä näytti meidän elämämme, tuntui tai miltä tahansa meidän elämäntilanteemme, olipa olosuhteet mitä tahansa, tai meidän omat tuntemuksemme, mitään merkitystä sillä ei ole. Kun Jumalan sana meille sanoo, niin se on niin ja aamen. Ja sille kalliolle meidän pitää jalkamme asettaa, mitä meille Kristuksessa on luvattu, mitä Jumala on luvannut sanassansa. Tässä uudesti syntymässä me saimme Jumalan hengen sydämemme, joka on myös lapseuden henki. Roomalaiskirje 8.15 sanoo, sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa, Isä. Ajatelkaa tuo henki, joka on tullut meihin, tuo Jumalan henki, pyhä henki, on lapseuden henki, ja siinä henki huutaa Appa, Isä, koska tuo henki todistaa meissä, että me olemme tulleet Jumalan lapsiksi. Ja meissä ei ole enää pelkoa Isää kohtaan, Jumalaa kohtaan. Meissä ei ole minkäänlaista syytä, aihetta olla peloissamme Jumalaa kohtaan. Koska Jumala otti pelkuruuden pois, Jumala otti pelon pois, koska Jumalan rakkaus tuli meissä täydelliseksi. Toinen Timoteuksen kirje, 1. luku 7. jae sanoo, sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Näin Jumalan sana vakuuttaa meille, että olemme tulleet Jumalan lapsiksi, jotka olemme uskoneet Jeesukseen ja saaneet syntymme anteeksi. Silloin olemme saaneet myös tuon lapseuden hengen, voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Elääksemme jo rauhassa joka päivä Jumalan kanssa. Tuo rauha on tullut sydämeemme ja valvokaamme, ettei kukaan ryöstä sitä rauhaamme Jumalan ja meidän välillä. Emme enää elä pelossa, koska Jumalan rakkaus karkoittaa pelon pois. Kun me otamme vain tämän vastaan, tämän meille annetun ilmoituksen rakkaudessa ja totuudessa. 1. Johanneksen kirje 4. luku 18 jae meille vakuuttaa sanoen, pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, sillä pelossa on rangaistusta. Ja joka pelkää, se ei ole päässyt täydelliseksi rakkaudessa, tai rakkaus ei ole tullut täydelliseksi hänessä, jos voidaan näin kääntää. Jumalan rakkaus karkoittaa pelon, koska rakkaudessa ei ole mitään pelkoa. Ja sinä ja minä, me olemme uudesti syntymän kautta saaneet tuon Jumalan rakkauden sydämiimme Pyhän Hengen kautta. Jumalan rakkaus on vuodatettu teidän sydäminen Pyhän Hengen kautta, joka teille on annettu, sanoo Raamattu. Sitten meille sanotaan tällä lailla, tai sanotaan, että Jumala tahtoo, että me otamme vastaan tämän totuuden, mikä meille Jumalan sanassa sanotaan, tämän totuuden hänen rakkaudestaan, mitä Jumalan sana meille opettaa. Ja että me pääsisimme pois silloin kaikista peloistamme ja epäilyksistämme. Epäilyksistämme, että rakastaako Jumala meitä. Sen ei pitäisi tulla koskaan meidän mieleemme enää. Se ei pitäisi kuulua meidän sanavalikoimaammekaan lainkaan tuo epäily, koska se on täysin turhaa. Jumala tahtoo, että jokainen hänen omansa pääsisi toteamaan sillä lailla, kun Johannes kirjoitti 1. Johanneksen kirjeen 4. luvussa, jakeessa 16 ja 17. Siellä hän sanoo näin, ja me olemme oppineet tuntemaan, ja me uskomme sen rakkauden, mikä Jumalalla on meihin. Jumala on rakkaus, ja joka pysyy rakkaudessa, se pysyy Jumalassa. Ja Jumala pysyy hänessä. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä.
Me olemme oppineet tuntemaan ja me uskomme sen rakkauden, mikä Jumalalla on meihin. Tämä on yksi tärkeimpiä jakeita Jumalan sanassa meille pyhille, koska se on niin valtava perustuskallion lohkare, minkä päälle kun me laitamme jalkamme ja pidämme siitä kiinni joka päivä elämässä. Se asettaa meidät aivan uuteen asemaan meidän uskon elämässämme, koska se on se perustus, johon meidän uskomme pitää perustua. Kun Jumala on luvannut ja sanonut näin, niin se on niin ja aamen ja se on iankaikkinen sana ja se ei koskaan muutu. Meidän ei ole mitään syytä epäillä sitä. Ja siksi me kun luemme Jumalan sanaa, niin me otamme sen vastaan, kun hän kertoo, että hän rakastaa meitä. Hän rakastaa iankaikkisella rakkaudella. Ja hän ei koskaan lopeta rakastamasta. Hän rakasti minua ja sinua silloinkin, kun me olimme siellä likaisessa turmion kuovassa, lokaisessa liejussa. Kun me teimme synteinä mitä tahansa ikinä, kuinka rumia syntejä tahansa me teimmekään. Silloin ennen kuin Jumala oli vielä saanut meitä pelastaa. Hän rakasti meitä silloinkin sellaisena kuin me olimme. Ajattele. Ja hän rakastaa tänäkin päivänä, kun me olemme hänen omiansa, vaikka me epäonnistumme, vaikka me kompuroimme, vaikka me voimme tehdä syntiä ja tehdä kaikenlaista pahaa edelleen vielä syntisenä uskovaisenakin. Koska me olemme edelleen syntisiä, mutta armahdettuja uskovaisia. Jumala rakastaa joka päivä samalla rakkaudella. Ja kun me ymmärrämme, että isän puolelta tämä on niin ja aamen. Niin meidän ei tarvitse pelätä, että mitä minulle tapahtuu, kun minä lipsahdan vähän vasemmalle tai oikealle. Kun minä en kykenekään olemaan Jumalalle mieliksi, koska niinhän me yritämme elää monesti. Mehän yritämme miellyttää Jumalaa omalla elämällämme, mutta se ei ole oikein. Koska Jumala rakastaa sinua ja minua juuri sellaisena kuin me olemme tänä päivänä. Vaikka lankeamme, hän edelleen rakastaa. Meidän tulee kiitollisena elää joka päivä kaikesta, mitä Jumala on tehnyt meidän puolestamme. Silloin me ymmärrämme, että kun me kiitollisena elämme, niin Jumalakin on mielistynyt siihen, että me kiitämme Jumalaa kaikesta, koska kaikki on tullut Jumalalta. Ja ymmärtäessämme, kuinka varma meidän asemamme on Jumalan lapsina, isän lapsina, hänen perheensä jäseninä, Kristuksen ruumiin, hänen seurakuntansa jäseninä, niin voimme elää rauha sydämissämme joka päivä ja kaikissa tilanteissa. Kun me tämän ymmärtäisimme, mikä valtava on asema Kristuksen lapsilla, Jumalan lapsilla tässä seurakunnassa. Kun me sen käsittäisimme, että mitenkä vankka on meidän asemamme, niin se olisi aivan valtava mullistava semmoinen ahaa-elämys tai joku hippi-elämys tai halleluja-kokemus. Kun me tänä päivänä sen saataisiin käsitykseen ja se jäisi meidän sydämeemme. Että isä oikeasti, se, hän rakastaa minua. Jumala oikeasti, siis totisesti tuo rakkaus onkin paljon suurempaa, mitä on voinut koskaan käsittää. Eihän minulla olekaan mitään syytä epäillä. Ei minulla olekaan mitään syytä pelätä. Ei ole mitään rangaistusta minun päälläni enää, koska rangaistus oli Jeesuksen päällä. Jos mä ymmärtäisin, niin minun jalkani ei horjuisi eikä vapisisi jatkuvasti, niin kuin se tähän mennessä helposti on tehnyt. Rauha sydämessä joka päivä. Se on sinulle oikeutettua, se rauha olla sinun sydämessäsi joka päivä. Sinä saat omistaa sen joka päivä. Sinä voit sen, koska se on sinulle annettu. Jumala on sen sinulle antanut. Ja Jeesus Kristus on ansainnut sen rauhan sinulle. Hän sanoi lähtiessään, rauhan minä jätän teille. Hän jätti rauhan teille, meille kaikille, opetuslapsille. En minä anna niin kuin tämä maailma antaa. Minun rauhani minä annan teille. Hän antoi hänen rauhansa. Shalom. Joka parantaa, joka eheyttää, joka nostaa ja kantaa. Joka aina hyväksyy meidät. Oli meidän tilanteemme mitenkä tahansa elämässämme, niin rauha sydämessä me voidaan joka päivä ja kaikissa tilanteissa elää Jumalan kanssa. Niin myrskyissä kuin seesteisinä päivinäkin. Ja mikä kaikkein valtavinta on tässä uudessa liitossamme, missä me olemme uuden liiton lapsia.
mikä kaikkein valtavinta on tässä uuden liiton lapsina eläessämme, kun me Jumalan kanssa Kristuksen ansion tähden ollaan saatu tulla tähän asemaan. Kukaan ei voi ottaa tätä asemaa meiltä pois. Oletko ymmärtänyt, rakas pyhä, että kukaan ei voi ottaa tätä asemaa meiltä pois? Tätä asemaa, jonka Jumala on meille antanut, että meillä on rauha Jumalan kanssa. Ja että me olemme isän lapsia ja että me saamme elää isän lapsina loppuun asti. Kukaan henkilö, kukaan ulkopuolinen taho, mikään voima maailman kaikkeudessa ei voi ottaa pois tätä asemaamme. Eikö se ole aivan valtava asia, mikä meille on annettu? Ei voi ottaa ihan kaikista pelastusta pois meiltä, eikä Kristuksen rakkautta meitä kohtaan. Johanneksen evankeliumi 10. luku 27-29 sanoo meille näin. Minun lampaani kuulevat minun ääntäni, ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua. No tässä tulee lakihenkinen ihminen tai hyvin haavoitettu ihminen ja pelossa elävä ihminen, ja minä en kuulekaan, Jeesus, sinun ääntäsi. Hän alkaa epäilemään, mutta kun enhän minä kuulekaan sinun ääntäsi. Miksen minä kuulekaan sinun ääntäsi? Seuraankokaan minä sinua? Minähän kyllä en varmaan omia teitä, niin tämä kaikki alkaa taas uudelleen ja uudelleen. Mutta tässä ei sanota niin, vaan tässä sanotaan, että minun lampaani kuulevat minun ääntäni. Siis me kuulemme aina silloin, kun on tarve kuulla hänen äänensä. Ja sen me kuulemme hyvin selvästi, kun me luemme Jumalan sanaa. Eikö totta? Siellä on hänen äänensä. Hän puhuu meille sanansa kautta ja me kuulemme sen, koska me olemme hänen lapsiansa ja me olemme samassa hengessä syntyneet. Ja minä tunnen ja hän tuntee meidät ja hän laittaa meidät seuraamaan häntä, koska hän vaikuttaa meissä tahtomisia tekemisiä. Sitten sanotaan, ja minä annan heille iankaikkisen elämän ja he eivät ikinä huku. Yksi aamen, pieni hentoinen aamen sentään tuli. Niin, ajattele, hän antaa iankaikkisen elämän ja he eivät ikinä huku. Aamen. Niin. Eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni, sanoi Jeesus. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia. Eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Onko joku voimakkaampi ja valtavampi kuin meidän kaikki valtias Jumalamme? Onko? Ei. No niin, halleluja. Nyt vähän sen nostakaa rintaa rottingilla, niin kuin Pohjanmaalla. Ei ole kovempaa isiä kuin minulla. Minun isäni on kaikkein kovin. Halleluja, eikö sinunkin isä? Niin. Ja kukaan ei ole vahvempi kuin minun isini. Niin. Kukaan ei ryöstä minun isini kädestä minua. Halleluja. Sinä voit vähän uhota tällä lailla. Kaikki valtias Jumala, kaikki voipa, kaikki näkevä, kaikkialla läsnä oleva, hän pitää sinun kädestäsi kiinni. Eikö se totta? No niin, miksi olet niin epäileväinen vieläkin? Mutta. Ollaan vaan tyypillisiä suomalaisia. Suomalaisia, hyvä. Savolaisiakin, vielä savolaisiakin, niin että jotain kierrohan tässä on meneillään. Aivan joo, kyllä. Minä kun olen Pohjanmaalta, kun olen niin suoraan, niin mä en ymmärrä tuommoista, mutta ei se mitään. Mutta näin Jumalan sana vakuuttaa meille, että kukaan ei voi ryöstää isän kädestä, eikä myöskään Jeesus koskaan hylkää meitä. Raamattu sanoo, hebrealaiskirje 13. luku ja 5. jae, älkää olko vaelluksessanne ahneita, tyytykää siihen, mitä teillä on, sillä hän itse on sanonut, en minä sinua hylkää, enkä sinua jätä. Halleluja. Kukaan ei voi ryöstää isän kädestä. Ja kukaan ei voi vaikuttaa siihen, että Jeesus hylkäisi meidät. Jos me itse emme hylkää häntä. Jos minä tai sinä emme hylkää Jeesusta, jos me emme kiellä Jeesusta, niin hän ei koskaan hylkää meitä. Hän ei koskaan kiellä meitä. Tämä on ainoa asia. Eikö silloin olla hyvin turvallisella vesillä? Koska ethän sinä halua alkaa kieltämään Jeesusta. Ethän sinä ala hylkäämään Jeesusta missään nimessä. Ja silloin ei ole mitään muuta murheen aihetta, kun me vaan pysymme
hänen seurassaan. Toinen Timoteuksen kirje, toinen luku ja 11-13 jakeet, me olemme saavumassa loppusuoralle. Ei siinä lukenut niin, anteeksi, mutta minä sanon tässä, että olemme saavumassa loppusuoralle. Tämä toinen Timoteus, toinen luku 11-13 jakeet sanoo, että varma on tämä sana. Ajatelkaa, pitää oikein vakuuttaa täällä, että varma on tämä. Minä olen ymmärtänyt, että jokainen sana on varma tässä Raamatussa. Mutta tässä on erityisen varma sana, kun tässä sanoo vielä Paavali, että varma on tämä sana, sillä jos olemme kuolleet yhdessä hänen kanssaan, saamme myös hänen kanssaan elää. Jos kärsimme yhdessä, saamme hänen kanssaan myös hallita. Jos kiellämme hänet, on hänkin kieltävä meidät. Ainoa asia tässä. Jos kiellämme hänet, on hänkin kieltävä meidät. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseänsä kieltää hän ei saata. Ja me kaikki pysymme aina uskollisina Herralle, eikö totta? Hän sanoi aamen. Okei, ei se mitään, hän ei ehkä kuunnellut, mutta kuitenkin joka aamu pysymme uskollisina niin, kunnes illalla huomataan, että ei pysyttykään uskollisena. Mutta silti armo pysyy, aamen. Me emme pysy uskollisina, koska me aina epäonnistumme jossain kohdassa, mutta Herra on silti uskollinen. Armo pysyy. Ja sitten yksi Uuden testamentin valtavimpia kohtia tähän asiaan liittyen, tähän roomalaiskirjeen 8. luvussa oleva kohta. Roomalaiskirjeen 8. luvussa oleva kohta, joka sanoo meille täällä niin valtavat asiat. Että meidän on valtavan vaikea ottaa se monesti vastaan. Luetaan roomalaiskirjeen 8. luvusta 28 jakeesta alkaen. Mutta me tiedämme, no niin, tässäkään ei ole kysymys meidän tunteista, vaan me tiedämme. Ja kun me luemme Jumalan sanaa, niin me aina tiedämme ne asiat sen perusteella, mitä Jumalan sana sanoo. Meidän tunteet voi sanoa ihan mitä sattuu. Ja jos tunteiden perusteella meitä katsotaan ja meidän elämämme arvioidaan ja meidän uskonvaellustamme ja meidän pelastusta ja meidän ihan kaikista elämää ja perille pääsyä, niin kukaan meistä ei pääse perille. Jos me tunteiden mukaan mentäisiin. Mutta tunteet, ne vievät vain meidät harhaan. Mutta me tiedämme, sanoo tässä Raamattu, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastaa. Niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Eli sinä ja minä, eikö totta? Eli kaikki meidän elämässämme vaikuttaa meidän parhaaksemme. Kaikki. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastaa. Oli sitten mitä tahansa meidän elämässämme, jos me Jumalan lapsina ymmärrämme tämän asemamme, niin kaikki mitä tapahtuu, hyvä ja paha, kaikki vaikuttaa meidän parhaaksi. Kaikki. Ja me silloin, kun me olemme siellä huonoina päivinä, me emme ymmärrä sitä. Me emme käsitä sitä, miksi, niin kuin tuo veli lauloi sitä laulua, jossa oli tämä, että Jumalan lapsenakin voidaan kohdata kaikenlaisia koettelemuksia ja onnettomuuksia. Me emme ymmärrä niitä. Mutta kun me ymmärrämme Jumalan sanaan katsoa, niin silloin me ymmärrämme kiittää siinäkin hetkessä, että kiitos Isä, että tämän tähden sinä olet jotain tekemässä, kun tämä on minun elämässäni, tai minun perheeni elämässä, tai joku asia meidän muuten ympärillä, että se vaikuttaakin meidän parhaaksi. Se vaikuttaa minun parhaaksi. Kiitos Isä tästä, että minä voin luottaa tähän asiaan, että tämäkin vaikuttaa minun parhaaksi. Halleluja. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa, mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut. Ja jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut. Mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkasta. Sitten jatkuu, mitä me siis tähän sanomme, jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Kun meidän isi on kaikista kovin jätkä. Anteeksi tämmöinen ilmaisu, mutta siis pikkulapsella voi olla tällainen käsitys isistä. Mun isi on kaikkein vahvin. Kuka voi olla meitä vastaan, jos Jumala on puolella? Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansa, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssansa. Kaikki on lahjaa, mitä meillä elämässä on.
Ja isä rakasti niin paljon tätä maailmaa, tätä syntistä maailmaa, että hän antoi kaikkein kalleimpansa, oman poikansa Jeesuksen, jokaisen syntisen tähden. Ja kun me olemme ottaneet vastaan, jos sinä, joka tänä päivänä et vielä ole ottanut vastaan Jeesusta, syntiesi sovittajan ja pelastajan, niin tänä päivänä sinä voit ottaa sen vastaan lahjana. Saat syntisi anteeksi. Ja sen jälkeen kaikki vaikuttaa yhdessä niiden parhaaksi, jotka Jumala rakastaa. Ja täällä sanotaan, että kun Jeesus antoi itsensä ja henkensä meidän edestämme, niin kuinka isä ei lahjoittaisi meille kaikkia muutakin hänen kanssansa. Hän lahjoittaa kaiken, mitä me elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Kun me emme korkeita tavoittele, niin me tyydymme alhaisiin oloihin, niin kaikki mitä meille tulee, niin tulee Jumalan lahjana ja armosta. Ja se riittää meille. Koska kun me rakastamme isää, niin me emme silloin myöskään kapinoi isää vastaan. Koska me tiedämme, että se mitä meille annetaan on meidän parhaaksi. Ja me tyydymme siihen. Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kukaan ei voi syyttää sinua. Veljiemme syyttäjä voi syyttää ja yrittääkin syyttää ja joka päiväkin joskus yrittää syyttää. Mutta mitä sitten? Se on hänen tehtävänsä, hänen virkansa. Se on virkamies. Ja hän hoitakoon virkansa ja valitettavan hyvinkin hoitaa virkansa. Eikö vaan? Mutta kun Raamattu sanoo, kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Ei kukaan, koska Jumala on se, joka on meidät vanhurskauttanut. Ja kun hän on luokenut meidän päällemme Jumalan pojan vanhurskauden, lahja vanhurskauden, niin silloin me olemme Jumalan edessä syyttömäksi julistettuja. Joka päivä. Halleluja. Kuka voi tuomita kadotukseen? No niin, sinä uskova, joka pelkää, että joudut kadotukseen. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on se, joka on kuollut. Onpa vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella, ja hän myös rukoilee meidän edestämme. Niin. Mitä vähän aikaa sitten sanoin? Ei ole enää kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat, eikä totta. Ja me emme poistu Kristuksesta Jeesuksesta, koska mehän emme halua häntä kieltää. Jos me heikkoina, vajavaisina, vaan jollain lailla uskomme Jeesuksen, niin silloin me olemme Kristuksessa Jeesuksessa, eikä mitään kadotustuomiota ole meillä. Me olemme sen vuoksi voittajan puolella. Mitä Kristus teki meidän puolestamme. Se on ihan hirvittävän valtavaa. Halleluja. Nykynuoriso sanoisi, että se on sikamahtavaa. Lykkää sitä sikahommaa joka paikka. Se on sikamahtavaa, kun Jeesus on kuollut mun puolesta. On muuten sikamahtavaa, että ei ole kadotustuomita enää. Mikähän se nykyajan moderni raamattu mahtaa sitten ollakaan, kun sellainen tulee nuorisoraamattu. Sikamahtava Jeesus. No niin, annetaanpa se olla, kun me olemme vähän vanhempaa polvea. Mutta kuka voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus? Vai vaino? Vai nälkä? Vai alastomuus? Vai vaara? Vai miekka? Niin kuin kirjoitettu on, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Jumalan sana vakuuttaa meille, että meidän päivämme ovat näin ruusuiset. Kun me olemme Jeesuksen opetuslapsia, me olemme lampaita, mutta me olemme teuraslampaita. Meitä aivan samalla tavalla käsitellään tässä uskonvaelluksen aikana niin kuin teuraslampaita. Meitä sieltä ja tuolta puolelta tapetaan, eli meidän lihassamme olevat kaikenlaiset huonot piirteet, ne tapetaan pois pikkuhiljalleen. Se on pyhityselämää. Kiitos Jumalalle, että ne hirvittävät saastaiset asiat, mitä meidän elämässämme on, kymmenienkin vuosien jälkeen, niin niitä edelleen vaan tapetaan. Me olemme teuraslampaina kaiken päivää, meitä pidetään. Tai surmataan kaiken päin, meitä pidetään teuraslampaina. Mutta sittenkin sanotaan, mutta näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka meitä on rakastanut. Sitten Paavali lisää, sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Halleluja.
valtava asema. Valtava asema meillä, rakkaat pyhät. Mikään eikä kukaan voi viedä meiltä sitä asemaa pois. Mikään ei voi suistaa meitä vahingossa raiteiltamme pois, että me joutuisimme pois Isän Jumalan rakkaudesta. Eikä mikään voi suistaa meitä pois siitä, ettemmekö me pääsisi perille. Vaikka kuinka huonoina uskovaisina me taaperramme eteenpäin. Jos emme kiellä häntä, jos emme käännä selkäämme ja hylkää häntä. Ja sitä me emme tee. Eikö totta? Näin valtavan suuri on Jumalan rakkaus ja tuo asema, kun me katsomme, mitä Jumalan sana sanoo meille. Ja se on ainoa pelastuksen lähde meille tänäkin päivänä, tämä Jumalan sana. Ja siinä pelastuksessa me roikumme sen tähden kiinni, kun me uskomme, mitä Jumalan sana sanoo. Koska Jumalan sana on ainoa, joka on kokonansa totuus. Siinä on ainoa pelastus meille. Ja kun Jumalan sana vakuuttaa meille, että meidän asemamme on vankkumaton. Ja Isän lapsina Jumalan Kristuksen rakkaudessa meitä kohtaa, mitä Jumalan sana sanoo, niin me uskomme sen, että pääsemme perille. Kunhan pysymme tässä totuudessa, emmekä hylkää tai kiellä Kristusta. Hallelujaa. Muista se, että jos olisi vain Jumala, eikä vihollista ollenkaan, niin tämä olisi liian helppoa. Tämä olisi aivan helppoa tämä homma, mutta kun meillä on tämä virkamies, tämä vihollinen, joka hoitaa sitä omaa virkaansa, ja tämä vihollinen, se valehtelee ja se syyttää koko ajan. Se yrittää tehdä mitättömäksi tämän Jumalan rakkauden meidän osaltamme. Eikö vaan? Eikö hymyiltäkin välillä? Joo, hyvä, että nyt alkoi hymykin tulemaan. Jumalan rakkautta se koko ajan yrittää nakertaa meidän elämässämme pois. Että ei Jumala sinua rakasta. Kato nyt, miten sinä taas epäonnistut. Kyllä sinä olet kurja, syntinen, uskovainen, mukamas tuolla lailla niin kuin toisten ihmisten edessäkin vielä noin. Ja sitten kuitenkin kato nyt, mitä sinun sydämessäsi oli ja senkin päästit pihalle vielä sieltä törkyisestä suustasi. Ja nyt sitten olet uskovien keskellä muka niin pyhä. Ja kyllä Jumala sinun ajatuksesikin tietää jo kaukaa ja näkee kaiken sinun sydämessäsi. Ethän sinä ole mitenkään mahdollisesti kelvollinen Jumalan taivasten valtakunta. Ja kaikkia, mitä ikinä minä olen kaikkia kirjannut ylöskään, mutta niin valtava, hirveän kirjan saisi, pitemmän kirjan saisi, kun Hilja Aaltosen runokokoelmat, kun pistettäisiin kaikki syytökset, kuulkaa ylös, eikö totta? Ja jokaisella olisi varmaan kaikki samat syytökset, kun laitetaan 10 vuodelta, niin suurin piirtein. Se on, kato, se on, niin kuin sanotaan, että vihollisen juonet eivät ole meille tuntemattomat. Ja siihen meidän pitää kasvaa, että me erotamme ne, mitä ne vihollisen juonet ovat ja mitä se meille puhuu. Veljemme syyttäjä hän on, ja sisariemme syyttäjä. Hän on valheen isä, ja hän tuli varastamaan, tuhoamaan ja tappamaan. Ja se on hänen tehtävänsä. Ja meidän tehtävä on pysyä vain Jumalan sanan ilmoituksessa. Eksyttäjä eksyttää myöskin väärillä opeilla, ja haluaa johtaa meitä pois Jumalan sanan totuudesta. Lakihenkisyys vaatii monta kertaa meiltä kaikenlaista. Lakihenkinen ihminen vaatii itseltänsä hirvittävästi. Silloin kun ihminen vaatii itseltänsä hirveästi, hän ei koskaan pysty suorittamaan niitä vaatimuksia. Hän on liian korkealla rima, koska hän on ymmärtänyt Jumalan sanan väärin. Hän on ymmärtänyt Jumalan rakkauden väärin. Hän on ymmärtänyt oman aseman väärin. Lakihenkinen ihminen ei pysty hyväksymään sitä, että hän on rakastettu. Että Jumala rakastaa pyyteettömästi häntä tilanteessa kuin tilanteessa. Lakihenkinen ihminen etsii suorituksia, että minä teen sitä ja tätä, kun minä teen näin ja näin, niin sitten Jumala rakastaa minua ja on tyytyväinen minuun. Ja tämä lakihenkisyys tuo pelkoja joka hetki sydämeen, että olenko minä uskossa? Olenko minä kelvollinen? Olenko minä rakastettu? Pääsenkö minä perille? Ja silloin armo katoaa elämästä. Mutta kaikki tämä on eksyttäjä valheen tuomaa oppia meidän elämäämme. Vihollinen tuo meille sellaisia pelkoja epäonnistumisesta, etten minä pääsekään perille, kun en osaakaan olla uskoa. Ja etten kelpaa Jumalalle, että pääset perille. Mutta muista se, että Jumalan sana ei näin sano.
Jos me yritämme itse suorittaa hyviä tekoja elämässämme, niin ne on kuolleita tekoja. Kaikki teot, jotka ei ole Jumalan rakkauden yksin aikaansaamia, on kuolleita tekoja. Jolloin meidän on syytä pysähtyä elämässämme odottamaan, että Jumalan rakkaus alkaa vaikuttamaan meissä kaiken tahtomisia tekemisiä. Koska jos tehdään asioita paljon, vaikka kuinka monia kymmeniä satoja asioita tekisi kuukausien aikana ja yksikään niistä ei oikeasti Jumalan rakkauden vaikuttamaan, ne on kaikki turhia. Kun se yksikin asia kerran kuukaudessa tulisi sydämelle tehdä, se on paljon enemmän kuin ne 100 asiaa kuukaudessa, jotka on itse keksittyjä. Niin. Kuuntele siellä Jeesuksen jalkojen juurella tarpeeksi kauan niin kuin Maria. Äläkä tohota siellä keittiössä niin kuin se Marta. No kyllähän keittiöhuokin pitää tehdä, mutta siis niitä omia suorituksia ja tekoja. Jumala oikeasti odottaa meitä todella vähän. Hän on niin armollinen ja rakastava isä, että hän ei uuvuta meitä työnteolla. Joskus on aikoja, jonka tehdään enemmän Herran valtakunnan työssä, mutta hän ei koskaan halua, että me uuvutamme itsemme niin kuin tehdessämme Jumalan valtakunnan töitä. Vaan että me otamme hänen ikensä päälle, joka on sovelias ja hänen kuormansa on kevyt. Eiks vaan? Mutta ilman rakkautta me emme voi tehdä mitään. Ilman Jumalan rakkautta me emme saa tehdä mitään. Ja Jeesuskin hän sanoi, että ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ja koska Jeesus on Jumala ja Jumalan rakkaus, niin ilman rakkautta me emme voi mitään tehdä. Ensimmäinen Korintolaiskirje 13 lukuhan kertoo meille, että kaikki meidän tekomme ja jopa armolahjojenkin käyttö ilman rakkautta on täysin turhaa. Mutta Jeesus tuli tekemään tyhjäksi perkeleen teot. Ja niin hän tekee ne tyhjäksi sinunkin elämässäsi, Jumalan rakkauden ja Jumalan sanan kautta. Hän antoi meille sanansa, että me siihen turvaten voidaan luottaa Jumalaan ja seisoa vahvana Kristuskalliolla loppuun asti. Jumalan sana vakuuttaa meille, että Jumala on rakkaus. Ja hän rakastaa meitä aina ja iankaikkisesti ja vaikuttaa meissä rakkautensa kautta, koska olemme hänen lapsiansa. Riippumatta meidän olosuhteista, ajatuksista, tunteista, Jumala rakastaa meitä. Usko, rakas pyhä, hänen sanansa. Usko hänen rakkautensa todeksi joka päivä. Usko, että hän rakastaa juuri sinua samalla rakkaudella kuin hän rakasti silloin, kun sinä sait pelastua. Elä siinä levossa, elä siinä rauhassa, elä siinä turvassa Jumalasi kanssa joka päivä. Sillä hän ei sinua hylkää, eikä hän sinua jätä. Ja viimeinen lause Luukkaan evankeliumin 12. luvusta 32 jakeesta sanoo meille. Älä pelkää, sinä piskuinen lauma, sillä teidän isänne on nähnyt hyväksi antaa teille valtakunnan. Halleluja. Isä, me kiitämme tästä armon päivästä ja kiitämme, Isä, sinun sanastasi. Sinun sanasi on kokonansa totuus ja se on iankaikkinen sana, joka ei koskaan häviä. Ja Isä, kiitos, että tänä päivänä avaat meille sanasi yhä enemmän ja enemmän ja anna meidän ymmärtää sinun sanastasi, tämä sinun rakkautesi, Isä. Kiitos, Isä, että olet tämän lauman koonnut tänne paikalle kuulemaan, Herra, tätä sinun rakkauttasi. Ja kiitos, että tuolla videon toisella puolella on varmasti monia ihmisiä, jotka epäilevät, Isä, sinun rakkauttasi elämäänsä. Mutta Isä, me rukoilemme tänään itse kunkin puolesta ja meidän kaikkien puolesta, että Isä, anna sinun rakkautesi täyttää meidän sydämemme niin kokonaan, niin valtavalla voimalla, että Isä, me emme epäile koskaan sinun rakkautesi. Ja anna meille ymmärrys sinun sanastasi. Että me sanastasi näemme kaiken sen, mitä siellä sinä rakkaudestasi meille sanot. Ja anna meidän omistaa se rakkaus. Anna meidän omistaa tuo totuus. Ja anna, Herra, se armo, että vihollinen ei ryöstä niitä siemeniä meidän sydämestämme, joita tänäkin päivänä olemme täällä saaneet kuulla. Joita sinä olet, Herra, kauttani palvelijanasi saanut kylvää. Juurruta, Herra, nämä sanat meidän sydämiimme. Anna meidän seisoa
Kristus kalliolla vahvasti, sinun rakkautesi, sinun armosi kalliolla. Jää meitä kasvattamaan armossasi, jää meitä johdattamaan ja pidä kiinni, Herra, niin kuin olet luvannut, joka ikisestä, koska kukaan ei voi ryöstää sinun kädestäsi ja sinä et koskaan hylkää, etkä jätä meitä. Isä, anna vain voimaa meidän pysyä tässä sinun kanssasi, tänään ja iankaikkisesti, loppuun asti, nimesi kunniaksi, Jeesuksen nimessä, aamen.